No niin, tervetuloa tänne Neuvottelijakanavalle. Mulla on vieraana Juhani Huopainen ja Onni Rostila, perussuomalaisia molemmat. Kiitoksia. Tervetuloa. Kiitoksia. Noin niin kuin vuosi sitten kokoonnuttiin tähän, oli eduskuntavaalit vielä käymättä ja oli Sanna Marin juuri tehnyt niin kuin todella ovelan muuvin, eli hän ilmoitti, että perussuomalaisten kanssa ei demarittu hallitukseen. Ja jakso nimettiin Marin mokasi, persut nousee, niin vetäkääs tähän tämmöinen pieni tilanneanalyysi vuosi myöhemmin, että kävikö näin? Ottaako Juhani vai? No mä ottaisin sellaisen näkökulman tähän, että silloin tietysti puhuttiin paljon tästä viisikosta, osa ikään kuin glorifioiden ja osa sitten OBO-dokumenttikin löytyy siitä. Osa sitten velkaviisikosta piikitellen, mutta on mielenkiintoista siis, että ainoastaan vuosi on kulunut niistä ajoista ja käytännössä jonkunlainen katoamistemppu on tehty sitten laajalta rintamalta, eli oikeastaan siitähän on sitten Saarikko nyt viimeisimpänä ilmoitti, että ei hae jatkoa keskustan puheenjohtajana, mutta sitä ennen Henriksson on ilmoittanut hakevansa europarlamenttiin. Marin laittoi hanskat naulaa jo niin kuin välittömästi eduskuntavaalien jälkeen. Vaihtoi silkkihansikkoihin. Siitä. Joo, jetset elämään sitten kovalla kädellä. Ja tietysti siinä oli aikaisempia vaiheita sitten, Kulmuni joutui lähteä näiden koulutusjuttujen takia. Ja sitten musta Li Andersson on ilmoittanut myöskin, että ei hae jatkokautta. Eli siis en tiedä, paljon tuli velkaa tiskiin ja nyt sitten kaikotaan vähin äänin. Mutta Juhani saa jatkaa. Mä en itse asiassa usko tuohon narratiiviin, että persut ei käy. Se on varmasti teknisesti totta ja tämä on. Hän Marinista varmasti on tuntunut, että asia pitää olla, mutta se varsinainen syy on ollut se, että SDP ei halunnut kokoomuksen kanssa samaan hallitukseen. SDP ei halunnut lähteä leikkauslinjalle ja sopeuttaa taloutta ja tiukentaa turvallisuutta ja maahanmuuttoa ja kaikkea muuta tällaista, mikä oli ilmiselvää, että edessä on. Ja tämän seurauksena niin tarvittiin hyvä vihollinen ja mikä se nyt onkaan, niin kuin vihvas voke. LKP, mitä näitä SDP-kirjainyhdistelmiä nyt onkaan. SAK. Niin SAK, joo. Se pitäisi olla tänne rimpsu oikein. Niin kuin, että, pako kätkäs keskeltä tähän siis Enid Blytonin alkuperäinen viisikko, niin siinä on tämmöinen Pauli, tai se oikea henkilö oli naisoletettu, jonka nimi oli Paula, mutta hän haluaa, että hän kutsutaan Pauliksi, että katsojalle mietittäväksi, löytyykö tästä viisikosta tämmöinen Pauli-Paula-yhdistelmä? No mähän Johanna kavereiden kesken. Sukupuolestaan epävarma. Ja sitten mikä unohtui multa tuossa äsken listauksessa sanoa, niin sittenhän tietysti vihreittenkin puheenjohtaja meni vaihtoon, mutta se siitä. Toi on niin kuin siis se, että jos oletetaan näin, että SDP:n ongelma oli nimenomaan siirtyminen talouspoliittisesti hieman oikeammalle, koska rahat loppu ja velat on ryypätty, niin mikäpä sen näppärämpää, kun ottaa se persut siihen kiistakumppaniksi, eli yrittää nostaa kokoomukselle sitä hallituksen muodostamisen hintaa, että jos muodostatte persujen kanssa, niin sitten tulee semmoinen iloinen äärioikeisto kesärumba, niin kuin sitten tulikin, ja tehdä se niin kuin mahdollisimman vaikeaksi kokoomukseen niin, että ne olisi saanut mahdollisesti kokoomukseen joko niin kuin nöyrtymään demarien niin kuin linjoille tai sitten. Ja käytännössä oli niin kuin umpeen nostettu seinä, että ei siinä ollut mitään ulospääsyä muuta Marinilla, kun jos ne olisi voittanut vaalit, niin ne olisi tehnyt viisikot. Mutta siinäkin se, että millä kokoonpanoa keskusta ei olisi varmasti lähtenyt mukaan, niin se oli vähän niin kuin niillä niin kuin tekemätön paikka oikeastaan demareilla. Mä luulen, että tämä oli se varsinainen fundamenttisyy, että se oli Marinille joka pääministerin paikka, mutta missään nimessä ei apupuolueena kokoomuksen kanssa. Joo, tuossa Onnilla oli siinä jaksossa toinen hyvä pointti oli, kyllähän tuosta niin kuin saa tällä kannatuksella ennen siis vaaleja kokoomuksen, persujen, KD:n ja RKP, niin, mutta kyllähän tätä keskusta varmaan lähtisi mukaan, mutta eipä lähtenyt. Saarikko päätti jäädä sinne niin kuin vihervasemmistokuplaan ja tässä varmaan nyt tuli tätä tulos, että ei kantanut kovin pitkälle. Ei se ole sydänkäyrä lähtenyt kovin napakasti pamppailemaan senkään jälkeen keskustan puolella, eli flatlinea on pukannut, mutta siis sellainen mielenkiintoinen näkökulma tuohon demarien tilanteeseen on musta se, että monella oli varmaan sellainen ajatus, että vaikka Marin sai tietysti tällä vaalitaktiikallansa aika hyvin imuroitua muiden vasemmistopuolueiden ja vihervasemmiston ääniä itselleen,
niin se tuli tavallaan sillä hinnalla, että demarit siitä ehkä keskustavasemmiston positiosta lipu aika voimakkaasti sinne selkeään vasemmistoon, jopa määrätyillä tavalla laitavasemmistoon. Ja nyt sitten Marin lähti, Ottia lähti ja Antti Lindtman tuli tilalle. Ja tästä varmaan se myöskin semmoinen yleisesti jaettu ajatus on se, että nyt demarit vähän tolkullistaa, tulee ikään kuin lähemmäs sitä keskustaa talouspoliittisesti ja muutenkin. Mutta tässä on se mielenkiintoinen tilanne tällä hetkellä, että nyt Lindtman taas löytää itsensä tämän niin kuin änkyröimmistä änkyrimmän AY-liikkeen niin kuin poliittisen lakkoilun ja muun taistelun keskeltä, jolloin hän ei itse asiassa reaalipoliittisesti nyt pystykään ohjaamaan SDPtä takaisin siihen keskustavasemmistoon ja valtionhoitajapuolueeksi. Ja tässä on musta semmoinen aika iso ironia, että johtuen siitä, että demarit pelaa nyt kovaa tässä työmarkkinatilanteessa, niin he asemoi itsensä myös nyt taas uudella tavalla aika sinne laitavasemmalle. Joo, mä kutsun häntä Antti Kakkoseksi, niin tässä on iso vaara, että hänestä tulee uusi Rinne, joka ei yhtään salailu sitä AY-pamppu-taustaansa. Just näin. Ja se ei ole ehkä niin kuin kovin kiva positio kuitenkaan. Että tässä nyt tulee tämmöisiä galluppeja, joissa sanotaan, että tätä poliittisia lakkoja niin kuin tuettaisiin kansan riveissä, mutta en nyt ole ihan varma siitäkään. Niin ja siis ihan nopea kommentti tohon, niin kuitenkin silloin viime marraskuun tienoilla ennen kuin nämä isot poliittiset lakot oli käynnistynyt, niin demareiden kannatus huiteli, he olivat gallup ykkösiä, olivat nousseet 23 ja johonkin prosenttiin, kun taas nyt 4-5 kuukautta tätä poliittista lakkoilua takana, niin se on muuttunut se trendi ja perussuomalaiset viime gallupissa jopa pikkusen otti korjausliikettä ylöspäin tai aika paljonkin, mutta en toki halua yksittäiseen gallupiin kiinnittää hirveästi nyt vielä painoarvoa. Mutta. Joo ja tämä teoria, jota on hellitty ainakin lehdistössä, että persut ottaisiin niinku turpiin siitä tavallaan AY-vastaisuudesta ja tavallaan kepu korvaisi heidät niin kuin tässä oppositiovoimana, niin eihän se ole ollenkaan toteutunut näin. Eli tavallaan perusien kannatus ja koko hallituksen kannatus itse asiassa pysynyt aika vahvana, ottaen huomioon, että sieltä tulee koko ajan niin oppositiotulta, mutta niin aika heikoin ammuksin kyllä. Niin, tässähän on siis, tämä on mielenkiintoinen pointti. Yksi termi, mitä mä junioreille yritän opettaa ymmärtämään, on puolintumisajat. Eli radioaktiivinen Sanna niin puoliintuu puolueessa hitaasti, isot laivat kääntyy hitaasti, politiikassa ei voi kääntää takkeja yön yli, vaan pitää odottaa, että ihmisten poliittinen muisti, organisaation toimintatavat ja muuta hiipuu niin kuin, ja hitaasti muuttuvat uusiin uomiin. Ja olisi ollut aika epärealistista olettaa, että kun vedetään niin kuin tulipuna, heijaa ruusut tulipunaiset kun Sanna Marinin johdolla, niin sitten se olisi ollut Antti Lindtman, nyt ryhdytään, täällä on Paavo Lipponen kuin toinen. Niin ei, kyllä siellä menee yksi. Ilman kaasuputkea ehkä. Kun. Niin, no. kyllä no, jotain kyllä demarilla on aina kaasuputkikainalossa, se on niin kuin, se on geneettinen erityispiirre, että aina on kaasuputkikainalossa. Tämäkin valtakunnan syyttäjällä. Demarit ei ole tänne syrjetty. Niin siitähän on ennakkotapauskin niin meistä persuista, että kyllä, just kyllä, näin. Kyllä. Niin, ja pitää olla nimenomaan, että se voi, jos olet kuullut enemmistö ja sä et ole heikossa haavoittuvassa asemassa, niin susta saa sanoa melkein mitä vaan, koska niin. Mutta onneksi demarit ei ole enemmistö. Niin, hyvä kysymys. Onko? Mikä olisi persujen asian puolintumisaika? Onko se sitten joku, siis niinku se selvästi ei nyt ole tämä niinku duunarin tavallaan tai perähikien viimeinen tuki. Eli siis persut on mun mielestä aika hyvin pärjännyt tämmöisessä oikeistolaishallituksessa. Niin löytyisikö siellä jotain puolintumisasioita, jotka menee sitten eri suuntaan tuon demareiden kanssa? No siis ehkä isossa kuvassa. Se on ollut aika semmoinen selkeä trendi, sanotaan viimeisen 10 vuoden aikana, että kyllähän perussuomalaisten kannattajakunta on muuttunut jonkun verran oikeistolaisemmaksi siis talouspoliittisessa kannoissaan. Sitäkin voidaan ehkä joskus niin kuin liioitella, mutta kyllä mä itse näkisin niin, ja jollain tavalla tämä kannatustilannekin viittaa siihen, että on alettu ymmärtää se, että on yksinkertaisesti välttämätöntä tehdä tiettyjä
tiettyjä muutoksia ja uudistuksia esimerkiksi suomalaisten niin kuin Suomen kansantalouden kilpailukyvyn kasvattamiseksi ja työmarkkinoiden uudistamiseksi, ja vaikka siitä on muodostunutkin tässä viimeisten kuukausien aikana tietynlainen klisee, niin on se vaan näin, että muissa meidän verrokki- ja kilpailijamaissa on onnistuttu tekemään näitä muutoksia tosi kauan aikaa sitten, ja he pääsee ikään kuin jatkuvasti hyötymään siitä suhteellisesta kilpailuedustaan, kun Suomi täällä niin kuin äärimmäisen jäykillä työmarkkinoilla ja Juhanin ja itse asiassa molempien herrojen hyvin tietäen niin kuin aika huonosti sopivalla ehkä valuutallakin sitten kärvistellään. Juhanin kanssa mulla on tämmöinen jakso, jonka nimi on pelkästään euro, niin käydään tätä läpi. Mä oon vähän sen europaasaamisen jättänyt vähemmällä, kun mä oon luovuttanut vähän niin kuin toivon sen suhteen. Mutta sitten vielä, jos miettii, niin ajattelen kuitenkin niin, että isoksi osaksi siis perussuomalaisten äänestäjäkunta lähtee myös siitä, että jo niin kauan kuin niitä profiilikysymyksiä, eli erityisesti liittyen maahanmuuttopolitiikan muuttamiseen, joka on kuitenkin se kaikkein keskeisin, jos näin voi sanoa, vaalilupaus, niin jos siitä pystytään uskottavalla tavalla huolehtimaan, niin kuin nyt siltä näyttää, niin löytyy ymmärrystä sitten sille, että ei koalitiohallituksessa mikään puolue voi saada aivan kaikkea. Että musta tämäkin on semmoinen olennainen asia, mitä taas sitten tietysti tuolla vasemmistopuolueissa ei oikein haluta nostaa keskustelussa esiin, vaan he sitten puhuu niin kuin vaalilupausten pettämisestä kaikissa muissa asioissa ikään kuin tekeytyen ymmärtämättömäksi siitä, että mitkä ne kaikkein olennaisimmat vaalilupaukset ja muista puolueista erottavat vaalilupaukset on ollut. Joo, toi on siis tämä rajatematiikkahan niin kuin jopa niin kuin jenkkien demarit niin kuin haluaa nyt vihdoin sitä Meksikon rajaa niin kuin vahvistaa. Ja tavallaan tämähän on mennyt niin kuin ihan eri lailla kuin ehkä vasemmistokyplossa ajateltiin tämä itäraja. Eli tavallaan tietyllä tavalla se nyt on täysin ilmiselvää, että se on niin kuin hybridisotaa suoraan niin kuin Ilkka Remeksen kirjasta niin kuin klassisella tavalla. Niin tavallaan tämä persupolitiikkahan on niin kuin juuri siihen sopivaa. Ja tavallaan tässä ehkä jotkut ajattelivat ennen vaaleja, että tässä tulee vähän niin kuin semmoinen laimea uusinta versio vuoden 2015 maahanmuutosta. Mutta kun tavallaan kun se on niin ilmiselvästi itärajan hybridioperaatiota, niin tavallaan tämä perussuomalaisten maahanmuuttopolitiikka näyttää aika niin kuin viisalta itse asiassa tässä hetkellä. Ei, vastoin oletuksia. Kun siis lähdettiin tätä oikeistohallitusta muodostamaan semmoisella niin kuin junnilan erottamisella jollain niin kuin kravaattikohulla. Niin kuin tavallaan, että siitä lähti. Oli semmoinen iso hybris, jota kukaan ei oikein muistakaan, kuinka hullua se oli. Että niin kuin kansainvälistä lehdistöä pistettiin niin kuin masinoimaan, että nyt meillä on niin kuin rasistit vallassa ja tavallaan hirveä niin kuin inhottavia ihmisiä, niin tavallaan nyt ollaankin siis sillä, että jos ei ole niin kuin järkevää rajapolitiikkaa, niin sieltä itärajalta tulee niin kuin muslimeja niin kuin aalloittain. Että tämä on niin kuin muuttunut täysin tämä niin kuin peli tässä hallituksen muodostumisen jälkeen. Niin, on se selvää, että käytännössä kaikki puolueet, ehkä vasemmistoliittoa lukuun ottamatta, on tullut perussuomalaisten linjoille siinä, että turvapaikkajärjestelmä nykyisellään on ilmiselvästi rikki, jos sitä voidaan käyttää tämmöisessä tarkoituksessa. Että tämähän on siinä mielessä niin jotenkin huvittavaa, koska ennen vaaleja ja oli jo nähty, että Puolassa, Baltian maissa, niin rajoille työnnetään ihmisiä siis, ja niitä lennätettiin oikein Valko-Venäjälle. Valko-Venäjä lennätti niitä ja tällä tavalla siinä oli niin kuin, että vaikka se oli ilmiselvää, että Venäjän vasallivaltio, Venäjä niin oikein lennättämällä lennättää ihmisiä jostain Irakista ja näin poispäin ja työntää rajalle ja käyttää niitä tällä tavalla niin kuin turvapaikkajärjestelmän saturoimiseen ja hankaluuksien aiheuttamiseen niin Euroopalle niin, ja sitten maakaasutoimituksessa on kummallisia häiriöitä, ettei varastoja saada putkessa huoltovarmuuden niin, ongelmia. Niin, vaikka se oli ihan ilmiselvää, että tämä on niin sanotusti Venäjän hybridia ja näin poispäin, niin silti niin kuin se oli se kauhea rasismiulina, kun niin rajalakeja haluttiin, valmiuslakeja haluttiin uudistaa. Ja on tässä ollut niin kuin viime aikoinakin, niin vaikka niin kuin selkeä ymmärrys on niin kuin sitten tullut, niin kuin sitten, kun asiat, se mitä on tapahtunut Puolassa ja Baltiassa, tapahtuu Suomessakin, eli itäraja vuotaa, niin sitten niitä on herätty siihen asiaan, mutta ei sekään nyt ihan ongelmittaan mennyt. Et se on
ihan kaikista asioista niin kuin ei ole aina kiva olla oikeassa, että, mutta että silloin jos on varautunut ikävyyksiin ja niin kuin yrittänyt niin kuin saada lainsäädäntöä ajoissa kuntoon, niin mä luulen, että äänestäjät kyllä kiittää siitä. Että ensimmäisenä lähtee ajamaan, puskemaan asioita läpi, jotka eivät ehkä nauti Helsingin Sanomien pääkirjoitustoimittajien suosiota, niin mutta sehän on se ylinpäätäntävalta, että TPU:t vaan on ihan peanuts siihen verrattuna. Joo, ja niin. Siis toi jenkkimekanismi, siis siellä on korkein oikeus ja sitten tavallaan osavaltiot versus niinku liittovaltiopeli, niin meillä sitten se on apulaisoikeuskansleri versus hallitus tai sitten joku perustuslakivaliokunta, niin niissäkin on mun mielestä vähän tervehtymistä, että perustuslakivaliokunta ei ole niinku Martin Scheinin niinku käsi rukkanen enää, vaan se on niinku vähän niinku järkevämpää se toiminta. Sitten tämä oli tämä apulaisoikeuskanslerin tavallaan ensimmäinen niinku, lakirukkaus, niin ehkä oli tarpeen, mutta tavallaan siinä välähti pieni semmoinen poliittinen virkamiesvalta siinä hetkessä, mutta näistäkin on selvitty. Joo, ja siis sinänsä ehkä jatkaakseni Juhanin vertausta siitä, että Helsingin Sanomien pääkirjoitustoimitusto on niin kuin tämmöinen kansakunnan kaapin päällä oleva virallisen totuuden ilmoittava taho, niin tässä on mielenkiintoisesti, jos ajattelee, että tässä on nyt semmoinen vajaa vuosi, 9 kuukautta tätä hallitustaivalta nyt takana, ja tosiaan se kesän niin sanottu rasismikohu. Musta se ilmeensi sitä, että meillä nimenomaan iso osa tiedotusvälineistöä lähti tavallaan yksissä tuumin oppositioon jääneiden vasemmistopuolueiden kanssa heiluttaa hallitusta nimenomaan tämmöisellä aika masinoidulla ja paisutellulla kohulla, mitä niin kuin Sami totesit, sitten lietsottiin aina kansainvälistä lehdistöä myöten. Ja nyt sitten, kun me saavutaan tähän päivään ja tähän lakkokevääseen, niin nyt sitten taas meillä on vasemmistopuolueet yhdessä AY-liikkeen kanssa ottamassa ikään kuin seuraavaa erää hallitusta vastaan. Ja se, mikä näitä molempia yhdistää, on se, että ei niin kuin etelän media, siis vasemmistoliberaali lehdistö eikä AY-liike, niin eivät he omaa mitään veto-oikeutta, siis meidän kansan valitseman eduskunnan päätöksen tekovallan ylitse. Mutta jostain syystä vasemmistopuolueet näiden molempien kohdalla heittäytyvät tämän tosiseikan edessä pikkusen niinku vaikeiksi. Musta siinä on semmoinen niinku iso kuva, mielenkiintoinen analyysin paikka ehkä. Että Joo, siis toi ulkoparlamentaarinen valtahan, siis muistan, Nalle joskus teki semmoisen vähän huonon kirjan kuin Markkinat ja hierarkia demokratia, jossa hän sitten valisti suomalaisia, että on tämmöinen niin kuin enemmistön tyrannia käsite, joka on vaan se, että eduskunnan niin kuin enemmistö vie ja hallituksen kautta kansa vikisee ja tavallaan sitten tämä enemmistö voi tyrannisoida vähemmistöä, mutta sitten meillä on tämmöinen niin kuin ulkoparlamentaarinen vähemmistö nimeltä niin kuin korporaatiot, AY-liike, joka nämä sitten saa täysin varauksetta noudattaa lainsäädäntömuutosvastarintaa tässä laittomilla lakoilla, jotka ei ole tosi vielä sanktioitu, niin on tämäkin niinku show, että kukaan ei niinku analysoi, että mitä helvettiä kuuluu demokratiaan. Eikö se ole, me täällä ollaan? Sitä varten me täällä ollaan. Juhani heittää siihen tiukan analyysin. Siis sille, että jos me lähdetään ihan miettimään perusjuttuja, niin firmat on olemassa ainoastaan, jos liiketoiminta on kannattavaa. Sä et voi yksityistä sektoria pakottaa millään ilveellä, että hei, että valmista tätä hilavitkutinta ja tee 1 600 000 tappiota. Niin miksi? Ei kukaan tee se, kukaan ei rahoita sitä, pankki ei luotota ja kukaan ei niinku pääomita sellaista firmaa, joka tekee miinusta koko ajan. Eli yritysten on oltava kannattavia tai se toiminta lakkaa. Piste. Tämä tarkoittaa sitä, että jos se toiminta ei kannata, niin se työpaikka katoaa. Eli kun meillä, ainoa millä tätä voi vaikuttaa on sitten jollain valtion tukiaisilla, mutta se on sitten sellainen loppumaton suo. Eli se vaan menee näin, että kansantaloudessa se on se työmarkkina, joka pitää joustaa. Että ihmiset menee töihin sinne, missä on töitä. Jos ne on jotain kausityöntekijöitä, joilla on puoli vuotta töitä ja sitten haluttaisiin olla puoli vuotta ansiosidonnaisen, niin siihen on sanottava, että ei käy, koska se on liian kallista kansantaloudelle. Että meillä on niin kuin vuorotteluvapaata, että voi niin kuin ottaa omaa lomaa ansiosidonnaisella, vaikka onkin töissä. Mitä? Meillä on niin kuin silleen niin kuin
aikuiskoulutustuki, että sä voit olla ansiosidonnaisella työttömyyskorvauksella niin opiskelemassa maksutonta tutkintoa, joka maksaa veronmaksajille. Siis leikitään, niin kuin, että mä oon nyt tämmöinen niin 50-vuotias äijä, mä yhtäkkiä keksin, minäpä lähden tästä niin kuin opiskelemaan korkeakouluun, että keski-ikävillitys, jee. Tekoälytohtori. Hortonomia. Siis todellisuudessahan näistä on valitettavan paljon tätä tutkittu, niin Etlalla on ollut raportti tästä näin, niin nämä on niin kuin kauhean kallitettuja. Yhteiskunta järjestää sen maksuttoman koulutuksen sulle, maksaa sulle sen ansiosidonnaisen työttömyyskorvauksen, ja sitten sä oot 2-3 vuotta niin kuin, tai jotain, sä oot poissa työelämästä, sä et maksa veroja. Kyllä. Niin tämä on yhteiskunnalle kauhean kallis paketti. Eikä tämä ole niin, että yhteiskunta maksaa, vaan sinä maksat. Sinä siellä kameran takana maksat tämän. Oletteko te nyt poista sen aikuiskoulutus? Joo, juuri näin. Ja tätä Juhani nimenomaan selvensikin, että mistä syystä. Ja sitten jos miettii, että mikä tämä vasemmisto-oppositio ja AY-liikkeen se keihään kärki tässä hallituksen vastustuksessa on? No, juonipaljastus ei ole mitään keihään kärkeä, vaan se on koko tämän paketin vastustaminen, siis yksilöimättä juurikaan sitä, se on sosiaaliturvaleikkaukset pitää perua, työttömyysturvan porrastaminen pitää perua, nämä mitä Juhani mainitsi pitää perua, työelämäuudistukset pitää perua. Se on koko se paketti ja tämä on mun mielestä semmoinen seikka, mikä tekee merkittävällä tavalla epäuskottavammaksi tämän koko AY-liikkeen poliittisen lakkoilun ja tämän projektin. Siis se, että he kaikkien tuntemalla tavalla omaa todella tiiviit kytkökset näihin vasemmistopuolueisiin, jotka ikään kuin edustaa sitten AY-liikettä siellä eduskunnassa. Ja sitten sen lisäksi, että siinä ei ole mitään tämmöistä palomuuria niiden työmarkkinatoimien, siis edes sellaisten asioiden suhteen, mistä he nyt vois kutakuinkin hyvällä omalla tunnolla sanoa, että okei, tämä liittyy työmarkkinoihin, mutta ei meidän sosiaaliturvamenojen indeksijäädytykset nyt oikeasti liity mihinkään työmarkkina-asioihin. Mutta sitten mä sanon vielä niin kuin tästä maan tavasta liittyen tähän tämmöiseen korporatistiseen vallankäyttökulttuuriin, että meillä on syntynyt se maan tapa, että mikään hallitus ei koske ikään kuin näihin niin kuin työnantaja ja työntekijä osapuolten välisiin asioihin. Eli meillä on lainsäätäjä tämmöisen niin kuin hiljaisen sopimuksen kautta, olemalla siis puuttumatta niihin, niin antanut merkittävän osan ylintä lainsäädäntövaltaa Suomessa näille korporaatioille. Ja tämä on se keskeinen selitys, minkä takia esimerkiksi 2000-luvulla mikään hallitus tätä hallitusta ennen ei ole kyennyt tekemään näitä toimia. Siis edes sosiaalidemokraattien vetämät hallitukset, joilla olisi voinut kuvitella olevan sitten neuvotteluvaraa ikään kuin sinne työntekijäpuolen suuntaan enemmän. Ja nyt kun hallitus tämän tekee, niin tämä selviää itse asiassa aika kipeällä tavalla, kun sitä laastaria nyt nyppästään, että miten nämä AY-liike reagoi tähän tilanteeseen, kun se maan tapa ollaan muuttamassa sillä tavalla, että mennäänkin perustuslain mukaan, eikä tämmöisen hähmäisen korporatismin mukaan. Joo, ja tämä pyörii vielä verovapaalla AY-rahoilla, josta maksetaan verovapaita lakkokorvauksia ja suoria puoluetukia. Kyllä, jotka ne on lobannut sinne vasemmistopuolueiden kautta, joita he vaalirahoittaa siis miljoonilla euroilla vaaleista toiseen. Että tämä on aika perversi kuvio musta niinku kansanvallan kannalta. No, mä oon siinä mielessä aika liberaali ja mä lähtisin ehkä perversiksi kutsumaan sitä. Mä sanoisin, että se on ihan, kyllä se mahtuu siihen niin kuin ihan normispektriin, että ei tarvitse kriminalisoida vielä tällaista poikkeavuutta, mutta siis on itsestään selvää, että työmarkkinoilla niin joku puhuu jonkun puolesta, tapahtuu yhdistymistä ja neuvotteluvoimaa ja valtaa haetaan ja on olemassa niin kuin kovaa lainsäädäntöä, on olemassa demokraattista lainsäädäntöä, josta on tämmöistä ulkopuolista mielipidevaikuttamista, horjuttamista ja näin poispäin, että lehdistöt, AY-liikkeet, näin poispäin. Kaikki ajaa jotain asiaa, se on ihan fine. Mutta mä luulen, että itse asiassa AY-liikkeessäkin ollaan kauhuissa, koska siellä on ymmärrys siitä, että jotain on pakko tehdä, että rahat loppuun. Ihan samat talousluvut, niin niilläkin on siellä niin kuin nenä edessä. Mutta eihän ne voi jäädä katsomaan tumput suorina, niin kuin, että nehän näyttää niin kuin kyvyttömiltä, haluttomilta puolustamaan työntekijöiden oikeuksia, vaikka ei puhuta oikeuksista, vaan eduista, joihin ei ole varaa. Piste.
niin on pakko toimia näin. Ja musta tuntuu, että siellä ei ole ihan välttämättä mietitty, että mikä tämä endgame on. Että sille, että nyt niin kuin lakkoja barrikaadeille, mutta entäs jos hallitus ei taivukaan, entäs jos persujen kannatus ei laske ja ne ei lähde hallituksesta ja hallitus kaadu ja tuu uusia vaaleja, Sanna Suuri palaa uudelleen niin Blääristä eduskuntaa ja johdattaa Suomen valtioneuvoston linnasta niin uuteen nousuun. On muuten kova, että pystyy 50 tonnia vaan heittää Urpilaiseen niin kampanjaan palaa rahaa, että on se kyllä niin kuin aika kapitalistisen Sanna Marin nyt tällä hetkellä. Se on punapääoma puhuu. No markkinoillahan se on onnistumisen merkki, mutta joo, mä oon ihan liekeissä tässä. Se on niin kuin, siis Sanna Marinhan on parasta, mitä Persuille on tapahtunut, että mehän perussuomalaisissa mitään itse osata, vaan pääsääntöisesti kannatus tulee muiden mokailusta. Että kannattaa välttää vaan niitä omia virheitä, pitää kädet lähellä vartaloa sille esimerkiksi laskuvarjoasennossa ja sitten niin kuin vaan. Pitäisikö miettiä tätä henkilökulmaa, kun just tämä oli muuten mainio idea, tähän jakson nimi voisi olla tätä niin kuin hallitusviisikon katoamistemppu tai jotain tämmöistä, niin tavallaan, että jos ne nyt on velkaviisikon katoamistemppu, tästä tulee ihan niin kuin toimituksellista ohjailua tässä, mutta otetaan harkintaa, niin tätä henkilötasoa, eli tavallaan se ensimmäinen natsihyökkäys Junnilan kautta niin kuin onnistui, siellä oli tämä skottikirjailijakin, sieltä antoi tausta tulee Euronewsista, nyt se muuten itki siis Hesarin tuossa kolumnissa, että miksi tätä X:ssä on niin tunkkasta, että lähdetään täältä pois. Niin, paraskin sanoi, anteeksi nyt vaan. Niin, mutta tavallaan se onnistui, se ensimmäinen operaatio tavallaan henkilötasolla. Sitten tavallaan mä olin tässä presidentin vaalikampanjassa aistivina, että Halla-ahoa yritettiin niin kuin viedä niitä tätä menneisyyden syntejä, mutta tavallaan se, että kun hän vaan niin kuin joka päivä vyörytti sitä aika asialinjaa, niin tavallaan se niin kuin, tavallaan Halla-ahokin tässä tavallaan niin kuin nostettiin arvokkaaksi henkilöksi taas tämän niin kuin kannalta, mutta jotenkin tuntuu, että se hyökkäys on niin kuin, jotenkin yritetään yksilöä. Nyt tämmöinen, että Ville Rydmanin niin kuin virnuhilu on niin kuin joku tämmöinen niin kuin ase. Et niin kuin me yritetään niin kuin henkilön kautta, ja siis sehän niin kuin tuntuisi kokkareihin vähän toimiva, että siellä on joku vähän niin kuin jollakin tavalla kiusallinen niin kuin manerisminen henkilö tai tyyppi, ja sitten niin kuin myöritetään, että eikö nyt ole ikävää tehdä hallitustyöskentelyä tämmöisen henkilön kanssa. Ja sehän onnistui siinä Junnilassa mainiosti, että jollain kravaatilla onnistettiin jätkää pistään pihalle. Mutta niin kuin, löytyisikö sieltä tämmöinen niin kuin henkilötason hyökkäys nyt sitten sieltä? Niin, voi olla, että Rydmaniin kohdistetaan nyt tätä vastapuolen retoriikkaa sen takia, että Rydman on aika, miten se nyt sanoisi, aika niin kuin kiertelemättömällä tavalla sanottanut juuri sitä AY-liikkeen kritiikkiä. Ja tässäkin ehkä murtuu semmoinen tietynlainen tabu, että meillä on ollut paljon semmoisia poliitikkosukupolvia, jotka väittäisin, että on laskelmoinut sen niin. Ehkä osittain vaalirahoitusten ja muiden takia, mutta myös siis sen takia, että ei haluta suututtaa merkittävää yhteiskunnallista ja poliittista valtaa käyttäviä ihmisiä, näitä AY-pamppuja. Minkä takia sä heitä haukkuisit? No nyt sitten, vaikka he tekis mitä. No nyt sitten perussuomalaiset on siinä mielessä aika uniikissa asemassa, mitä tulee hallitusvallan käyttämiseen, että perussuomalaiset on aidosti riippumaton sekä Etelärannasta että Hakaniemestä. En mä oon saanut euroakaan kummiltakaan pampuilta, enkä usko, että kovin moni muukaan perussuomalainen kansanedustaja esimerkiksi. Ja tästä syystä niin tämä mahdollistaa sen, että me voidaan puhua suoraan, ehkä joidenkin mielestä vähän liiankin suoraan, sitten myös tästä eturyhmävallan tietynlaisesta korruptiosta ja näiden AY-pomojen aika musta huonosti peitellystä puoluepolitikoinnista. Ja nyt kun sitten näin Rydman muun muassa toimii ministerinä ollessaan, niin se kerää SDP:ltä esimerkiksi aika paljon semmoista hurskastelua siitä, että nyt ei saa sanoa näin taikka noin. Mutta Juhanilla oli myös tästä retoriikasta jotain ajatuksia. Joo, ei vaan se niin kuin siis. Se on tärkeää politiikasta ymmärtää, että on pitkälti showpainia. Kun siellä salissa siellä joku Antti Lindman ryhmyrinä aikaisemmin toimijassa on sille, miten te nyt levittelee käsiä? Siis tää on se, mä kutsun sitä Antti Lindman käsilevittely. Kertokaa nyt, miten te aiotte, hyvä hallitus. Siis silleen sinne viaton ilme kasvoilla, mutta se on teatteria. Sen on tarkoitus vedota katsojien tunteisiin ja niihin, jotka ei niin kuin
kuuntelet tämmöisiä tasokkaita podcast-ohjelmia, joissa mennään vähän syvemmälle tai luen niin kuin politiikkaa niin kuin päämärkänä, niin on ne, jotka vähän kattelee kyselytuntia, vähän lukee Iltasanamista, että mitä siellä on. Ja Antti Lindman jyrähti, että hallituksella ei ole korvia, eikä silmiä, eikä jalkoja, eikä sanonko mä mitä. Mm. Kun ei hallitus ei kuule eikä näe eikä mitään mukaan näin poispäin, niin tämä on teatteria. Sen tarkoitus vaikuttaa tunteisiin ja se, kun sieltä salista sitten poistutaan, niin sitten siellä kaikki istuu se eduskunnan kuppilas sille, joo, morjes ja tälleen näin. Mm. Ja on tärkeää nähdä tämän teatterin ohi. Asia numero yksi. SDP moittii hallituksen linjaa, mutta sillä ei ole minkäännäköistä omaa vaihtoehtoa. Tästä niin kuin paras esimerkki on siis se, että esimerkiksi SDP on julkaissut vaihtoehtobudjetin, ja ne ovat teetättäneet sitä eduskunnan tietopalvelulla niin vaikutusarviot, että kuinka monta työpaikkaa ja miten talous menee ja miten valtion budjetti menee, kun tehdään tällaisia toimenpiteitä. He eivät julkaisseet niitä vaikutusarvioita. Ne ei ole julkisia. Koska ne on negatiivisia. No, tai ainakin hyvin vaatimattomia. No siis hetkinen, jos me nyt oletetaan näin, että meillä on hallitusohjelma, joka tuottaa niin kuin jo ensimmäisenä vuonna niin päätösperusteisesti X määrää työpaikkoja. Siis se, miten suhdanteet menee ja näin poispäin, se on niin kuin oma asiansa, mutta se, että miten hallituksen toimet niin kuin on muuttaneet tätä pakkaa, niin hallitusohjelman kirjauksilla on positiivinen työllisyysvaikutus. Valtiovarainministeriön arvion mukaan näin. Ja kun SDP-vaihtoehto käytännössä peruu suuren osan niin hallituksen tekemistä leikkauksista, sopeutustoimista, muutoksista, miksi niitä nyt haluukaan nimittää, niin voisi olettaa näin, että se vaikutus on negatiivinen. Eli SDP-vaihtoehdon mä yritän olla diplomaattinen. Mutta ei täällä tarvitse valehdella. Ei mä valehdellutkaan, mutta mä niinku vaan perustelin, että minkä takia on syytä olettaa, että SDP-vaihtoehdolla on negatiiviset kalliksi. He voivat itse puolustautua tätä, ja mä esitän vaan tämmöisen duubia. Että olisiko näin, että jos hallituksen toimilla on positiivinen vaikutus ja jos ne hallituksen toimet perutaan, niin sillä voisi olla negatiivinen vaikutus. Mä vaan heitän tällaisen ruumiin. Kyllä se on, mutta me ollaan varmaan onninkaan tästä viikon viisastelusta totuttu niin toteamaan mutkat suoraksi, että kyllä sillä nyt on vaan negatiivinen vaikutus. Mutta mä voisin nyt, kun me ollaan täällä sivistyneemmässä podcastissa, niin mä voisin vanhana, täällä on semmoinen erilainen show aina sitten välillä. Mutta parempi, joo. Mä huutasin päälle jo ensimmäisen 30 sekunnin jälkeen aina kaikki. Älä nyt, kun mä puhun tässä nyt päälle. Se on nimenomaan. Mutta entisenä oikeudenkäyntiasiamiehenä, siis liittyen näihin työllisyysvaikutusarviointien salaamiseen, niin entisenä oikeudenkäyntiasiamiehenä mä vetoaisin sellaiseen Suomen siis oikeudenkäymiskaaressa olevaan säännökseen siitä, että jos joku osapuoli oikeudenkäynnissä voisi toimittaa jotain todistusaineistoa, mutta jättää niin tekemättä sillä tavalla, että tuomarilla, tuomioistuimella ei ole mahdollisuutta arvioida sitä todistusaineistoa, niin silloin se on tuomarin vapaassa harkinnassa, minkä merkityksen hän asialle antaa. Ja kyllä mä soveltaisin tässä tätä samaa oikeusohjetta, että jos SDP siitä huolimatta, että he on ne varta vasten teetättänyt ne vaikutusarvioinnit, niin kuukausienkaan jälkeen ei niitä julkista, vaikka niitä tuolla täysistunnossa niiden perään kysellään vähän jatkuvalla syötöllä, niin kyllä se nyt aika turvallisesti voidaan silloin olettaa, että se ei ole ihan niin kuin priimaa kamaa. Tässähän siis niin kuin oleellista on ymmärtää siis se, että hallituksella on joku tieteeseen ja talouden lainaisuuksiin pohjaava niin kuin ohjelma, jolla on tavoitteena niin kuin tasapainottaa talous ja välttää EU-tarkkailuluokka ja sen tyyppiset asiat. Näin. Ja maali karkaa, koska suhdanne on huonontunut, mutta kuitenkin niin kuin se pelastuksen tie on niin kuin sillä tavalla siellä niin kuin ehkä niin kuin maalailtu, niin kuin suunniteltu eteenpäin. SDP-vaihtoehto tekee päinvastoin, eli se syventäisi todennäköisesti, korkealla todennäköisyydellä syventäisi maan ongelmia, talousongelmia. Ja SDP:llä kun ei ole vaihtoehtoa, niin niiden ainoa toimintalinja on moittia hallituksen linjaa ilman mitään omaa vaihtoehtoa, ilman mitään yritystä edes ratkaista niin kuin näitä ongelmia. Kyllä. Ja tämä on se, niin kuin siis se kaksinaismoralismi, ja sitten tähän päälle, sitten niin kuin, että tämä on se yksi, että hyökätään hallitusta vastaan ilman mitään omaa vaihtoehtoa ja pimitetään ne oman vaihtoehdon huonot puolet. Ja sen lisäksi sitten niin puhutaan kaikkein levottomia, että sairaussakko,
pakkoja, potkulakia, pakkolakia. Kaikki on niin kuin, kaikki siis tämmöiset niin kuin... Se on vasemmistopopulismia tavallaan. Se on täyttä vasemmistopopulismia. Valehdellaan kaikki, että kun Riikka Purra heittänyt jossain, että Suomessa niin kuin on verrokkimaihin nähden hirveän lyhyet työajat. Sitten se tulee, että kansanuutiset ja vasemmistoryhmä kanslias ja Purra puhuu soopaa ja lähtee SAK messiin. Niin sitten mä katsoin, niin kuin, että miten tämä tilasto oikeasti menee. Mä kävin Eurostatista. Sitten väittää, että tämä ei pidä paikkaansa ja Mä otan, ja sitten väittää, niin kuin, että tuossa on tilastolinkki, että sinä et siis osaa lukea tilastoja. Mä laitan taulukon siitä, niin kuin, sitten, missä on niin kuin, suuruusjärjestykset, missä on kaikki Euroopan maat, mukaan lukien britit ja muut. Että lyhin kokoaikaisen työviikon niin kuin, pituus kaikista Euroopan maista, niin se on Suomessa. Joo, kyllä. Ja kyllähän tämä siis... Tämän... Että miten te voitte väittää, että tämä on ihan niin verrokkimaiden tasolla, kun tämä on kaikkein lyhyin työviikko. Pet-piiveli hallitus on ansiokkaasti tätä tuloveroja hyvin kevyesti, mutta kuitenkin alentaa, niin sillä on ihan niin kuin 100% varma työtuntien niin kuin lisäävä vaikutus, koska niin kuin, sehän on työvero, haittavero siinä, missä muutkin. Ja tavallaan tätä ei niin kuin mitenkään haluta myöntää, vaan jotenkin tästäkin tehdään joku helkutin eriarvoisuuskysymys. Mutta mulla on muuten siis tuohon valtiovarainministeriön niin kuin, vaikutusarvioihin, niin tätä pikkainen niin kuin pet-piivon, niillä on siis niin kuin vuosia ollut tämmöinen systemaattinen bias, eli vääristymä tätä kokonaisveroasteen niin kuin laskuodotuksilla. Ja se perustuu, ja mulle on usein linkattu, että kyllä Valtiontalouden tarkastusvirasto tekee tätä, tai anteeksi, tämä ekonomistien tämä konklaavi tekee sen niin kuin, arvion, joka on antanut puhtaat paperit VM:n niin kuin BKT-ennusteelle. Mutta mä katsoin itse sen, että ne ei niin kuin todellakaan katso niin kuin veroasteennustetta. Eli ne katsovat, että tämä niin kuin BKT-ennuste ei ole harhainen, mutta se on kuitenkin optimistinen, eli se yleensä pettää niin kuin alaspäin. Eli bruttokansantuote menee alle sen VM-ennusteen aika konsistentisti. Mutta veroaste, verokertymä, sitten aika konsistisesti menee ylöspäin, eli saatat kerätä enemmän euroja kuin ne ennustaa. Tästä seuraa, että niiden niin kuin, veroasteen ennuste, joka on niin kuin, laskeva, on harhainen. Joka vuosi konsistentisti. Eli ne koko ajan ennustaa tätä ne laskevaa. Ja sitten tämä Sixten Korkmanit ja muut Kalevirsoisa-säätiöt vuosikausia, jollei vuosikymmeniä on pyörittänyt tätä showta, ne sanoo, että se on just nyt laskemassa tämä veroaste. Nyt on pakko nostaa veroja, että se ei laske, koska tämä on ihan kauheata. Kyllä. Ja tämä on konsistentti harha, ja mä niin kuin ajattelin itse tässä, että mä oon ottanut erinäisiä VM ja tilastokeskuksen niin kuin, tyyppeihin yhteyttä, että kattokaa, tässä on tämmöinen niin kuin konsistentti harha, että voisiko tätä joku katsoa. Kyllä. Ei ole kauheasti tullut tätä vastuunottajia tuosta, mutta mä mielelläni ottaisin niin kuin, valtiovarainministerin niin kuin, jonkun edustajan puhuu tästä, että mun mielestä tässä on niin kuin, poliittinen niin kuin, ikiliikkuja luotu. Ennustetaan veroasteen laskua ja sitä estääkseen ennakoiden nostetaan veroja, jotta se ei toteutuisi, jolloin me ollaan noustu koko ajan veroasteessa. Joo, mutta siis mä haluan yhden askeleen ottaa taaksepäin siis tähän Juhanin puheenvuoroon juuri siitä, että SDP:llä, vasemmistopuolueella, ei ole tällä hetkellä tarjota mitään uskottavaa vaihtoehtoa. Mm. Ja ei ole AY-liikkeelläkään. Ja tämä on musta se keskeinen asia taas, mikä pitäisi ymmärtää juuri niin kuin sen showpainin takana, että AY-liike ja vasemmisto-oppositio vaatiessaan kaikkia näitä hallituksen toimia, joille on kuitenkin ihan järkiperusteet sen talouspolitiikan elvyttämisen. Ja parlamentaarisen syyn lisäksi. Joo, totta kai sillä on ihan erilainen legitimiteetti tehdä näitä toimia. Mutta tämä liittyy siihen, mitä mä aikaisemmin yritin sanoa siitä Lindtmanin kujanjuoksusta, siitä, että hän ei pysty reilaamaan, okei joo, isot laivat kääntyy hitaasti, mutta siitä huolimatta hän ei pysty edes tekemään niitä alkukäännöksiä siinä demareitten linjassa, koska jos he valitsevat tällaisen aavistuksen vasemmistopopulistisen otteen tähän oppositiopolitiikkaan, että he kategorisesti vastustaa kaikkia hallituksen toimia, siis kaikkia leikkauksia, kaikkia tukimuotojen uudistamisia tai lakkauttamisia, kaikkia työmarkkinauudistuksia, niin silloinhan he lukitsee itsensä tällaiseen, siis AY-liikkeen kanssa tämmöiseen neliraajajarrutukseen, joka mun nähdäkseni kuitenkin tarkoittaa sitä, totta kai vielä on ehkä turhan aikaista ennakoida, mutta jos me kuvitellaan vaikka, että tästä hallituskaudesta tämä ensimmäinen puolikas, vaikka puolitoista vuotta, pari vuotta, menee tähän poliittisten lakkojen sekasortoon, ja mikä jatkuu sitten tietysti tessityötaisteluilla loppuvuodesta alkaen, niin on se aika vaikea demareitten esimerkiksi alkaa muuttaa sitä kurssia sellaiseen suuntaan,
että he pystyisivät esimerkiksi jatkossakaan tekemään ikään kuin tämän oikeisto-vasemmistorajan ylittävää hallitusyhteistyötä. Ja musta he niin kuin petaa itselleensä aika erikoista asemaa siellä laitavasemmiston kainalossa. Joo, ja tavallaan ei se kyllä ole niin kuin AY-liikkeellekään hyvä kulma, jos tavallaan se on se ainoa tuki, koska jos tämä velkaviisikko hajosi, niin Annika, siis sinne tulee todennäköisesti Kaikkonen ja joku Petri Roininen varapuheenjohtaja Kepuun, että sinne tulee niin sipiläläiset voimat, ja ne on niin tavallaan erittäin mielellään varmaan tämän nykyisen hallituspohjan kanssa sit yhteistyössä, että onko AY-liikkeen niin ainoa visio, että ne niin jää niin marginaalipuolueen kanssa oppositio ikuisesti. Eli kyllä niidenkin pitäisi pystyä uudistumaan. Siis mä sanon ihan nopeasti vielä sellaisen analyysin siis tästä tilanteesta, että ihan yleisestikin ajatellaan niin, että merkittävältä osin AY-liikkeen ja demareitten tässä niin kuin aikamoisella retoriikalla maustetussa hyökkäyksessä on kysymys siitä, että he haluaa merkittävän loven lyödä siis perussuomalaisten kannatukseen. Ja toistaiseksi se ei näytä tepsivän. Me ei tietysti tiedetä, en niin kuin uskalla mitenkään tuuletella, enkä halua yksittäisten gallupien perusteella mitään tuuletella, että mikä se kehityskulku tulee olemaan. Mutta toistaiseksi se ei ole toiminut. Ja nyt jos mä mietin just sitä, että mikä on se demareitten ja vasemmiston pelikirja niin sanotusti tähän, esimerkiksi kun mä katsotaan syysistunto kautta ja nyt tätä alkua. Just tämä, mistä Juhani puhuu. Siellä puhutaan potkulaista ja sairassakoista. Siis tämä on tämmöistä aika sumeilematonta niin kuin vasemmistopopulismia. Tämä musta viittaisi myös siihen, että heidän targettiinsa on nimenomaan perussuomalaisten kannattajakunta, jonka he kuvittelee opportunistisesti olevan höynäytettävissä tällaisella niin kuin vasemmistopopulistisella retoriikalla. Ja nyt on mielenkiintoista nähdä musta AY-pamppujenkin reaktioissa ja musta ehkä demareittenkin reaktioissa on vähän nähtävissä jo semmoista turhautumista siihen, että olikohan tämä sittenkään oikea ja voittava strategia. Joo, ei näin on. Voi pakittaa. Sekin on sellainen niin. Laiva, joka ei ne voi nyt yhtäkkiä sanoa, että vitsi. joo. En miljardin tappiot tuli jo sivullisille lakoista, mutta ei vain eskaan. Yritettiin, jos perus mutta ei ihan onnistunut. Mun niin. mielestä että palaan ehkä tähän henkilöhommaan. Eli siis tietyllä tavalla Orpo, joka vaikutti olevan silloin, kun Kirsi Piha ja muut niin kuin, hyökkäili sieltä vihervasemmistosta kimppuun. Oliko Lapaselta näytti tämmöiseltä? joo, niin onneksi mulla on aina niin, sormet oikein tässä, niin toi niin tavallaan Orpo on kuitenkin tässä onnistunut kerää jumalauta niin kuin hirveän paava muuvin, eli se on voittanut eduskuntavaalit, johtaa kannatuksessa, sai Stubbin niin kuin geimattua presidentiksi, ulkopoliittisesti täysin suvereeni, kaikki niin ministeriöt miehitetty siellä ja naisitettu, niin tavallaan just tähän tämmöinen niin kuin Rydman niin kuin vinoilu toimii, eli se Orpon tietynlaiseen niin kuin vähän keskusta liberaaliin ristiriitoja välttävään luonteeseen, että nyt eikö se ole ikävää, kun teillä on näitä persukumppaneja, jotka ei ihan salonkikelpoisia. Et mä luulen, että tätä yritetään seuraavaksi. Ja, mutta eikö persuissa vähän pelota tämä niinku kokkareinen täysi ylivoima? Nythän on niinku mahdollista, että ne vetää 15.5 tuossa niinku eurovaaleissa. Niin, kokoomus perinteisesti pärjää hyvin eurovaaleissa. Vetääkö tässä niinku kokkarit vähän niinku persuja kuitenkin niinku apupuolueena niinku pikkasen väärään suuntaan? Onko tässä tämmöinenkin riski? En mä osaisi mä oon tietysti jäävi arvioimaan jossain suhteessa. Onnekin pistettiin äänestään Stubbia niinku vaikka vähän enää pidelle. Mutta no se on oma kysymyksensä, mutta kyllä mä niin kuin itse ajattelen niin, että se hallitusohjelma, mikä silloin 9 kuukautta sitten tai jotain neuvoteltiin ja sitten toisaalta ministeriaut siihen päälle ja näin, katsotaan niin kuin tähän asti sitä hallitustaivalta, niin kyllä mä oon perussuomalaisena kansanedustajana itse asiassa varsin tyytyväinen siihen, että mikä perussuomalaisten painoarvo tuossa hallituksessa on ollut, että tää on ehkä vähän sellaista taas valikoivaa vasemmisto-opposition retorista kikkailua, että milloin perussuomalaiset on kokoomuksen apupuolueena, kun puhutaan näistä työmarkkinauudistuksista, mutta milloin sitten taas voivotellaan, että kokoomus on myynyt kaikki liberaalit periaatteensa ja laittanut hynttyyt yhteen rasistien kanssa, ja jotka sanelee nyt maahanmuuttopolitiikan. Et se on aina niinku sillä perusteella, että mistä asiasta puhutaan, niin vasemmisto esittää sitten, että mikä on se voimatasapaino ja neuvottelutasapaino hallituksen sisässä. Totuus on tietysti se, että kaikki joutuu tinkimään jostain asioista ja kaikki saa itsellensä joitakin
muitakin tärkeitä asioita. Että. Mm. Mutta tuo henkilötaso on mielenkiintoinen. Semmoinenkin meemi tuli vasemmalta, että tota oli niinku otettu kuvia tuolta eduskuntakeskustelussa, jossa sitten Purra niinku nojailee Orpolle ja selittää. Sitten oli tämmöinen niinku vamppiteoria, että siellä se Purra nyt hurmaa tota Orpoa. Niinku tämmöinen ihan naurettava tota henkilötason homma. Mä luulen, että tämä on niinku se vanha kaava, jolla siis Junnilakin kaadettiin. Eli tavallaan tietyllä niinku mennään henkilöä jotenkin. Ja tavallaan siihen Orpon niinku epämiellyttävyyden tunteeseen siitä, jos on vaikeita henkilökysymyksiä, niin hyökätään. No siis toi henkilökuvio on vähän semmoinen, että se vetoo niin kuin fanaatikkoihin eli hulluihin ja hölmöihin, eli sellaisia, jotka ei tunne ja joihin niin kuin toisto tehoa. Mm. Eli ne eivät tiedä asiasta mitään, mutta jos jotain asiaa toistetaan tarpeeksi kauan, niin sitten alkuulee, kyllä varmaan ei savua ilman tulta. Mm. Ja tämä on niin kuin valitettavasti, niin siis se on ihan Goebbelsin pelikirjasta niin kuin politiikan alkeita, toista, niin kyllä siellä jotkut porukat niitä niin kuin uskoo, että niin kuin siis se on. Ongelma on se, että jos kokoomusta esimerkiksi nyt lähdettäisiin haastamaan, nyt siis tälleen, että se olisi se seuraava juttu, minne tykit suunnataan ja Kirsi Piha maailman kartalla ja tähän malliin, siellä voisi olla, että otetaan vähän Juhana Vartiasta vähän Kirsi Pihaa ja tehdään sellainen liberaalien kostoretki niin kuin railua kokoomuksessa, niin ongelma on se, että Orpolla on pirun vahva asema. Siinä on taustalla vaalivoitot, hallitusohjelma, joka niin kuin on niin kuin kokoomuksen märkä uni, niin kuin väitetään, niin millä sä niin kuin oikein lyöt sitä railoa siihen? Eli kun siinä on niin kuin, mutta tämähän ei estä yrittämästä. Se on niin kuin ihminen on siinä mielessä sinnikäs siellä, että tässä voi käydä niin, että nämä kirsipihat, niin kuin tuoreen kirjoituksessa perusteen, niin ne yrittää tehdä tämmöistä niin kuin kokoomuksen sisäistä railoa, mutta ne todennäköisesti ne marginalisoi itsensä siinä. Mm. Ja sehän kelpaa mulle. Siitä vaan. Eli ehdottomasti yrittäkää nyt Orpon kimppuun vaan ja lähtekää, että mitä on tapahtunut minun nuoruuteni kokoomukselle, niin Kirsi Pihat ja Juhanat ja muut, niin sinne vaan, täysillä vaan. ne ei niin kuin ymmärrä, että se juna meni jo ja ne toimii jonkun vanhan pelikirjan mukaan, mutta ei ne osaa olla toimimatta, että Pasaralle kaikki näyttää nauloilta, joita pitää lyödä. Niin, ja ehkä semmoisena yksittäisenä lisäyksenä tuohon, että mä luulen, että se viime kesäinen kesäteatteri, niin se oli ehkä jo se kortti. Niin, se oli muuten, siis mulla oli siellä tuoreelta, oli toi Sari Essayah siinä, niin just oli niin kuin edellisellä viikolla joku Iltalehden kesätoimittaja Poppo oli niin kuin kaivannut joku ihan käsittämättömän niin kuin lakiäänestyksen väärin tulkinnan sillä lailla, niin se oli, jotenkin käännettiin Elina Valtonen ja Sari Essayah, joka niin kuin ihme puolustus määrärahoja jonkun perinnesäätiön niin kuin kautta joskus niin kuin SS-sympatiaksi. Niin kuin se oli niin kuin ihan mielipuoli. Mä laitanpa niin kuin linkin siihen. Siis se oli niin ufo se keskustelu, että ei niitä enää muista. Mutta siis se oli ihan käsittämätöntä se kesäkeskustelu. Kaikki pyritään aktiivisesti, alitajuisesti unohtaa se, että se oli siis niin sekopaista. Ja kaikki mitä nyt selkeä yritetään, niin kuin vaan niin kuin todella laimea versio siitä niin kuin aivan hourupäisestä kesämenosta. Kyllä. No siis tämäkin on niin kuin se, että se hourupäisyyskin on jollain tapaa showpainia. Sä et voi mennä sanomaan jotain niin tylsän teknokraattista, että perussuomalaisten kanssa ei voi muodostaa hallitusta, koska heidän niin kansanedustajansa ja neuvonantajansa eivät ole riittävän korkealla tasolla, että he voisivat ottaa vastuuta, vaan sun pitää demonisoida se. Sun pitää tulla aina tunne mukaan politiikassa, että se vetoaisi ihmisiin ja lehdistöön ja muihin ja tulisi ne toivotulaiset pääkirjoitukset. Ja jos sä niin yrität ottaa valtaa demokratiassa joltain toiselta itsellesi, niin se vaan kuuluu asiaan niin kuin ikävä kyllä. Mun mielestä se on niin kuin ikävää, että se on näin, että asia-argumentit ei voita, vaan se on nimenomaan tunne. Että eihän tarvitse kun katsoa keskimäärin, laittaa A-studion päälle, niin kaikki istuvat mahdollisimman ilmeettöminä, koska sitten jos siellä on vähän semmoinen joku neuropaattinen hymy, että olen Rydman ja vähän suupielletto ylöspäin, niin kauhean ylimielinen hymy ja muuta. Tai jos niin kuin Halla-aho kuullessaan jotain aivan idioottimaista katsoo ylöspäin, ylimielinen, ei kunnioita vastapuolta. Miksi pitäisi? Pitääkö aina kaikkea typeryksiä kunnioittaa? Niin, tämä on se, niin kuin se funda-ongelma siellä. Joo. Ja mä en niin kuin usko, että me ollaan vielä niin kuin siinä pisteessä, että et leikki lyötäisiin kesken, mutta mä luulen, että ne hulluimmat tulee tällä hetkellä, siellä kokoomuksen niin kun liberaalisiipi niin tulee epäonnistumaan haastossaan.
AY-liike miettii ulospääsyä, ja eiköhän se lopputulos sitten ole niin kuin sellainen niin kuin näennäinen kompromissi, jonka kaikki voivat esittää voittona omilleen, mutta sen aika ei tule vielä. Joo. Ensin pitää jatkaa vielä, joo, koska muuten näyttää siltä, että on taivuttu liian herkästi. AY-liike ei taivu neuvottelupöytään, koska vaikka ne kertovat, että hallitus ei taivu neuvottelupöytään, niin ne on ihan sama juttu. Mistä se AY-liike mukaan valmis joustaa tai demarit tässä asiassa? Ei mistään. Niin. Eli vielä täytyy esittää kovaa ja nostaa painetta ja sitten vasta päästään neuvottelupöytään, koska ei voi, sä et voi aloittaa neuvottelemaan liian aikaisin, sä et voi aloittaa myöskään neuvottelemaan liian myöhään. Tämä on niin kuin tämmöistä kesäteatteria, joo, nyt. Ja sitä alleviivaa sekin, että mun käsittääkseni näissä yksittäisten lakiesitysten niin kuin valmistelussa olevat kolmikantaiset työryhmät on koko tämänkin ajan jatkanut ihan normaalisti tekemisiänsä, mikä on musta aidosti hyvä asia. Koska musta on hyvä asia, että myös työntekijäpuolen niin kuin näkökulma ja heidän asiantuntijuus tulee sitten näihin tiettyihin hallituksen esityksiin ja siinä perusteluihin käyttöön. Koska totta kai se on kaikkien etu, että ne uudistukset, mitä tehdään, minkä reunaehdot hallitus on asettanut, niin ne pystytään tekemään sitten mahdollisimman toimiviksi. Mutta Jaan muutenkin ton arvion. Me ollaan tässä kohtaa vielä sellaisessa, voisi sanoa, polarisoimisvaiheessa ja retoriikan kiihtymisvaiheessa, että Jarkko Elorantakin päästelee menemään perussuomalaisista leimaten siis äärioikeistolaisiksi populisteiksi, kun hän jakaa lainaamalla Kansanuutisten juttuja. Tässä on musta semmoinen mielenkiintoinen, että kyllä tässä aidosti on tietty, en menisi niin pitkälle, että yhteiskuntarauhan järkkymisen vaara, mutta jos me mietitään, että kuinka laajoja vaikutuksia näillä lakoilla on ja kuinka kovaa siis tämä retoriikka on, siis AY-liikkeestä päin nimenomaan. En mä nyt osaa jotain AY-mafiaksi kutsumista siis tällaisten toimien jälkeen pitää niin kummallisena, mutta musta se olennainen kysymys on juuri se, että miten AY-liike voi lunastaa sen oman uskottavuutensa jatkossa, jos he ottaa näin puoluepoliittisen kannan vielä sinne laitimmaiseen laitavasemmistoon tukeutuen. Et jos mä olisin duunari, minkä tahansa näiden liittojen jäsen, ja mä miettisin, että kuka sitä mun edunvalvontaa oikein harjoittaa. Ja siis se on semmoinen porukka, joka täysin estottomasti ja avoimesti liputtaa jonkun aivan siis pähkähullun laitavasemmistoporukan niin kuin linjaa. Eihän sillä ole mitään tekemistä enää jonkun tämmöisen tasapuolisen neuvottelun kanssa, vaan se on puhtaasti niin kuin poliittista propagandaa ja agitproppia. Että kyllä tässä on isoja kysymyksiä, mutta toivon, että Rostila show painii nyt. Joo, toivon, että Juhani on niinku oikeassa siinä arviossansa. Että tullaan sitten vaikka viimeistään joskus kesällä niin neuvottelupöytään ja saadaan jotain aikaiseksi, mutta näillä mennään. Showpainia täytyy vähän. Itse asiassa kesä on aika hyvä, koska kukaan ei huomaa sitä, että sit se nöyrtyminen ja palaaminen pöytään tehdään just silleen joskus juhannuksena. Niin. Kukaan ei huomaa sitä. Ja kyllä. Sit kaikki, ei me olla missään riidoissa koskaan oltukaan. Se on niinku, tää vähän niin kuin, että yleisö on niinku lapset, että aikuiset sillä ryyppää ja tappelee. Ja sitten ne on aamulla sille ei tässä mitään, siellä silmät sinisinä. No niin, odotaan sitä suurta poliittista ulkoparlamenttista sovintoa kesällä, mutta ilmeisesti persut ei pistä pystyyn eroon mafiasta.fi, mutta teillä saa ilmeisesti liittyä niin kuin jäseneksi nyt netin kautta, niin mä ehdotan, että heidät tähän loppuun vielä sen osoitteen ja mennään tuonne sisäpiirin puolelle vähän keskustelemaan, miten tämä perussuomalaisten puoluekoneisto on muuttunut tässä niin kuin hallitusvastuun aikana. Heitäkö tämän niin kuin web-sivun vielä, mistä voi liittyä persujen jäseneksi? En mä sitä ulkoa muista. Eiköhän sieltä perussuomalaiset.fi tai jostain löydy. Mutta tämmöinen uudistus on vissiin tullut, että onnistuu nykyään niin kuin pelkästään netistä tekemällä. Se on vähän kivikautista se paperilappu. Suomessa lainsäädäntö on tällaisissa asioissa aika tarkka, että sopimukset tehdään allekirjoittamalla ja näin poispäin. Mutta kyllä niin kuin nettipankki tulee tällaiset. Sieltä edunvalvontaa, johon voit luottaa. No niin, mahtavaa. Kaikki, jotka on edunvalvonnassa, niin ne vois sinne vaan niin kaikille omaishoitajille tiedoksi, että nyt ollaan puolueen jäseniksi. No niin, hienoa. Mutta mulla on ollut vieraana perussuomalaisten kansanedustaja Onni Rostila ja perussuomalaisten asiantuntija. Poliittinen suunnittelija. Poliittinen suunnittelija Juhani Huopainen.
ja nähdään tuolla sisäpiirin puolella. Kiitoksia.